Suuttukaa jo! Suutu jo. Miks tää maa? Jos halutaan, että nyt pushataan B, niin miksi mä oon vittu ainutkaan sen menossa sinne päin? Vittu! Vittu mä en enää ikinä pelaa teidän kanssa. Vittu! Atana vittu aivokuolet! Vittu! Mä revitän pöytälevyn ihan just vittu. Joku naapurissa hattuutaan vittu. Löysin pöytäälle, se on niin rikki, että taas mä romahtaa sen mun näytöt tähän lattialle. Vittu kun repät. Juu. Mitä tää röpöttää tää vittu? Vittu pelle. No. Vittu mä en näe mitään vittu. Olis toi sun valo vittu? Niin miten? Jos mä kuuntelen joku vittu ranskalaisen tussunnuolia vittu russuttamista 15 roundia, tää vittu liimahaista ja vittu shiftailee täällä ympäri kyliä, niin pysy säkin se omalla linjassa vittu pelle. Mikä toi nyt on vittu? Mä oon vittu herkkä ihminen vittu. Ymmärrä. Äijä Kaisa kuulu jo. Vittu et mul menee huru bro. Onko siellä vittu ryssillä kuulokkeita? Saatana Donbassin kommuniblogissa asuvan. Ei voi ostaa sieltä saatana kuulokkeita vittu sitä huoltoasemasta vittu pelle. Jalla habibi vittu. Siinä on bossi hisseen. Bossi hiss? Okei, se on. Tuli pihalle. Mikä boostaa? Saako boosti? Hei! Muistakaa dokumuttaa vitun laatikon! Jutimasta satana nopeemmin kuin Saimainen huore kulluja vittu. Vittu se lähti ilmassa vittu. Tää on vittu. Tomat on imurimyyjä saatana. Kyllä on. Noin muten. Hyvä jätkä. Vitun iso. Tärkeitä rundeja. Ainoa iso on tää vittu aivoveritulppa, mikä tää aiheuttaa muassa. Noniin. Mikä on sähkö? Älä juti. Oh no. Niin, jutti! Levitä sen vittu! Joo, vittu mä en enää ikinä pelaa teidän kanssa. GG. Niin perholla säkin ois tullut piiloon. No en mä kerinnyt vittu. Vittu tyhmän. Kun mä koitan luistella kun Kretski sinne vittu main, kun toinen levittää saatana. Molemmilla on joku 5 OP vittu. Mitä sä haluat? Häh? Mikä vittu tai jutkinen vittu. Jos jotain positiivista sentään, niin vittu ainakin munat seisoo.